tiestäkö, että yksi hehkulamppu on palannut yli sadan vuoden ajan yhtäjaksoisesti? Eläviitti. Totta se on, mutta ennen kuin mennään siihen ja kahteen muuhun mielenkiintoiseen aiheeseen, tämä on Eläviitti-podcast. on, pikku kuulostaa mutta totta se on. Mä luin just siitä, kun selasin Wikipediaa. Eläviitti. Tämä on Eläviitti-podcast, jossa me kolme tavista sivistetään toisiamme mielenkiintoisimmilla artikkeleilla, mitä Wikipediasta löytyy. Juontajakollegoina meillä on tuttuun tapaan Vallilla Minecraft-velho, suomi -tuben Labradorin noutaja Konsta Scientou. Sen lisäksi meiltä löytyy multitalentti, keskiaukeama keisari, Kalevan kahlitsija, etutöölön kärttyisin mies ja virpiniemen virpoja Olli Litmanen. <töksikä> Ja minä olen Mäntylän menestystarina, suomenkielisen räpin Euroopan mestari sekä myös maailman mestari, molemmat samana vuonna samana päivänä 2019, Joonatan väisenä. Hyvin sanottu. Tämä podcasti on kuunneltavissa Spotifyssa, Apple Podcastissa sekä YouTubessa. Joka toinen näistä jaksoista julkaistaan maksumuodin taakse tuonne YouTubeen Imus Plus Pro jäsenille sekä myöskin Spotifyhin. Kyllä vain. Ja ketkä podcastia on aiemmin kuunnellut, tietää, että meillä on neljäs ja... No, sieltä se soitteleekin, Palose Ossi kertoo meille jotakin mielenkiintoista, niin lähdetäänkö kuuntelemaan? No, mmhmm. Haluan, haluan, terve. No, terve, Ossi. No, kun viime aina vähän huonosti tuntui, että oli kasvukipuja jalassa, niin pistin ne villosukat jalakaan, että ei ole levottomat tossut niin sanotusti. Okei. Okay. <laughs> okay. Sitten alkoi miettiä aamulla, että ketkään näistä niinku johtohahmoista maailman mittapulla on ollut hujoppeja, niin tekin jopa vähän listaa, kävin läpi asioita ja tutkin tekin <laughs> kaaviota, niin mennään aiheeseen. Okei, okay. eli pisimpänä. Pisimpänä on ollut Abraham Lincoln. Hän on 193 senttiä pitkä. Aika, aika huioppimainen no, kaveri. No, no, okay. Tämä yllätti kansa. Donald Trump. 191 senttiä pitkä. Niillä nukke käsillä. Mä en ymmärrä. No, aivan sama. No, otin myös tähän Suomen pisimmän presidentin, joka on Tarja Halonen. 2 metriä 64 senttiä. No, ei, rauha, rauha. Koivisto. 190 senttiä pitkä. On silläkin ollut kyllä mittaa. Me laitetaan nyt vielä Stuppikin tähän. Hän on sentin lyhyempi. 189 senttiä. Ei mitään. Senttimetreistä siis viisi. Mennään eteenpäin ja katsellaan elämää korkukengillä tai ilman. Hei hei ja kiitos. Kiitos Osille. Tota, en tiedä, oliko tuo semmoinen info, mitä me tarvittiin, mutta ainakin nyt tiedätte, ketkä hallitsijat on ollut pitkiä ja ketkä ei. Ja. Se on, se on niin ei tärkeä, tärkeä tieto. on tosi tärkeä. Niin. Ja jotta tämmöisiin pisteisiin ei päästä, että tarvitse kuulla ihmisten pituuksista, niin laittakaa Poloselle tai ihan just direct niitä mielenkiintoisia aiheita, koska sel selkeästi Polona ei ollut semmoisia saanut ja nyt se luki tuon suoraan päästä, joten... Please laittakaa, niin saa jotakin kivempää tarinaa jaksoja alkuun. Luki suoraan Mutta me lähdetään nyt mielenkiintoisimpiin juttuihin, toivottavasti. Ja miksipä ei lähettäisi, koska ainahan meillä on mielenkiintoista kerrottavaa. Ja tänään sen aloittaa Konstantin fucking Scientol. Elä viitti! No, elikkä nyt mennään ihan siis nykyaikaan. Mä pysytän nykyajassa. No Sillä Kaliforniassa on tämmönen paloasema. Ja sitä valaisee tuommoinen lamppu katossa. No ja, no ei, ei kuulosta välttämättä hirveän mielenkiintoiselta, mutta... Ei, se olisi pimeää ilman sitä. Totta kai se tietysti niin kuin hieno keksintö, ehku, ehku, lampu. Oho. Niin, no sanotaanko näin, että siellä on pimeä myös sen kanssa. Okei, okay. no, nyt on se suspicious. Tai no, en mä tiedä, siis se, on, se palaa aika sille himmeästi, mutta ää, mikä tästä tekee tästä lampusta hyvinkin, niin kuin vituun mielenkiintoisen, okay. on se, että se lamppu on palannut yhtäjaksoisesti vuodesta 1901. Mitä? Mitä? Vittua, miksei palaa loppuun? Nimenomaan. Kukaan ei tiedä. Se on ollut käytössä yli miljoona tuntia. Eikö sitä laita siis kiinni öisin? Ei. Siis se on koko ajan niin kuin yhtä ja Kyllä. jaksoa ollut Se on käynyt käsittääkseni kerran tai kaksi niin kuin hetken niin kuin käytetty kiinni. Mutta se on palannut, voisi sanoa, että yhtäjaksoisesti yli sata vuotta. Hetkinen, no, mulla tuli heti kaksi kysymystä. Onko siis, silloin ollut paremmat lamput ja nykyään tehdään huonompia, että ihmiset joutuu ostamaan uusia? Aika varmasti, joo. Se on niin kuin, todennäköinen silloin. Vai yleensä. vaikuttaako se kiinni ja päälle laittaminen lampujen kestoon? Niin, niin Et aivan, sen takia se on että... koko ajan päällä, niin ne ei oikeasti kulu ikinä. Niin, niin. No, vaikka mm. luulisi, että silloinhan se kuumeli ja poksahtaa. No sähköä se kuluttaa, niillä on isot laskut varmaan. Niin, mä en tiedä tarkalleen, mistä se johtuu, mutta siinä toi niinku lampun hehkulanka on noin kahdeksan kertaa paksumpi, ö, mitä on niinku myöhemmin otettu käyttöön. Et se Again, se jotenkin poikkeaa niinku tavallisista lampuista. Ja se myös hehkuu jotenkin niinku viileämpänä. Mm, se, se, on jotenkin cool lampu. se on jotenkin spessu Se on jotenkin spessu mutta kukaan ei kuitenkaan niinku tiedä, että miksi juuri tämä lampu on kestänyt näin kauan. Mm. se on siis normihehku. Se on vähän niin kuin no, niin, no se ei ole ihan normihehku, se siis, sen valotelo, valote, valoteho vastaa noin neljän watin hehkulamppua. Eli okay. se on himmeämpi kuin tuommoinen niin uunin uuninlamppu. Eli se on tosi himmeä. Okay. siis, eli se on ollut oikeasti yli 100 vuotta päällä. Kyllä. What? Ollut, what? What? Hetkinen, what? 1901, niin se on ollut silloin... Neljä vatin lamppu, vittu. <sümüz> <skri> <suss> <Suo> <Jossain> se on ollut 1901, niin se halusi silloin 123 vuotta. Pidetäänkö hän sille synttäreitä? Kyllähän tuossa vaiheessa pitäisi alkaa pitää. Mä en synttäreistä tiedä, mutta sitä niin kuin live-striimataan käsittääkseni nettiin. Oi, Oikea, oikeasti. Sä voi katsoa netistä. Miten jos naat siellä striimissä paikalla silloin, kun se sammuu? Jep. <sutikin> Jep. Ihan vitu hullua. Siksi siellä jengi varmaan onkin siellä live-striimi. Jep. Niin. No, mutta tämä on tämmöisen Shelby Electric-yhtiön valmistava valonlähde. Se on aikoinaan maksanut jonkin verran, mutta nykyrahassa vastaan noin 10 euroa. Aha. Siis on kyllä aika sairas juttu tuolle firmallekin silleen, että niinku meiltä saatte näin kestäviä lampuja. Hmm. No mutta sen verran vielä vähän nippeliä. Se, on tämmönen, tota, se perustuu Adolfe A. Chiletin patentoimaan rakenteeseen, jonka pohjana olivat Thomas Edisonin kehittämät ratkaisut. Mm. Jaa. Mm. Kyllä. Ehkä se on vaan silleen, että silloin ne on toiminut ja ne kestää kyllä, mutta nykyään halutaan, että ihmiset käyttää rahaa ja, ja kulutusyhteiskunta rullaa, niin tehdään semmoisia lamppuja, mitkä hajoaa aina ajan kanssa. Niin, niin nyky... nykyään se elektroniikkakin toimii. Kyllä. Niin nykyään hän siis niin kuin, he, noi on aika vahvasti niin kuin, korvannut noi hehkulamput, koska mm. ne kuluttaa vähemmän energiaa, plus ne niin kuin kestää pidempään kuin hehkulamput. Mm. Mutta toki en mä tiedä, jos ne hehkulamput tekisi yhtä hyvin kuin tonni, niin sitten nekin kestäisi. Mutta jo ledit siis kestää yleensä jotain niin kuin 50 000 tuntia. Ep. Ja toi on kestänyt yli miljoona. Niin nykyään katoissa aina on ledit. Tai niin kuin Beatles ledit B, be". Mutta ei mene siihen vielä. Ei. Saan no mutta joo, siinä on siis maailman pitkäikäisin <laughs> hehkulamppu. Aika si- sairasta. Aika Tuo on hullu. Tuo hullu ja siis mikä tästä tekee niin kuin mielenkiintoista on, mä eilen mietin kun joku sanoi mulle, että tuttava on töissä niin kuin, öö, velkaneuvojana. Mm. Ja mä mietin siinä, että on, on maailmassakin niin kuin ammatteja ammattia ja töitä sille hirveesti, että ei edes ajattele, että mihin joka homma on niin kuin työntekijä. Niin mm. kyllä. Niin samalla on myös kaikkia tämmöisiä ilmiöitä ja niin kuin säkin sanoit, sitä striimataan. Mm. Ja Madeiralla on joku lentokenttä, tai niitä on monia lentokenttiä, kiitoradalla on striimiä että on niinku siis hirveästi niinku juttuja, mitä on koko ajan menossa, mitä edes ajattelisi, no, että on jossain pyörässä. <laughs> onko tuo niinku jotenkin mua loukkaava tuo sun, tuo sun, reaktio? Ei. Yritikö sä jotenkin, että sun mielestä se ei oikeasti ole siistiä? Ei, ei siistiä. No niin. No silloin sanot oikeasti, aina, että kyllä. Aina siis. aina. No niin. No joo. Tuota, mennäänkö mun aiheeseen? Mennään, kerran Joonatan. Viitti. Mulla on tämmönen aihe, mihin mulla on niinku proppi mukana. Eli propilla tarkoitan siis rekvisiittaa. Ja mä jaan ne nyt teille. Arvella. Tuosta. Tupakkia. Tupakkia. Laitetaan korvan taakse. Joo. Kiitos. Noi. Eli jos joku nyt ei katso videota, niin me laitettiin siis savukkeet korvan taakse. Brändi ei ole tuttu. En, en ole maailman suurin niin savuketietäjä, mutta katsotaan lukkeeko tässä. Kamel. LM. LM. Mulla lukee kamel. Onko meillä eri savukkeita? Mielenkiintoista. Onko mullakin eri? Ei, mullakin on kamel. Okei. Okay. No No mutta juon tälle eri. <laughs> Luonnollisesti. tota, mä siis kerron teille nyt ihmisestä nimeltä Carrie Amelia Nation. Carrie Nation. Hän oli siis. Äh, rouva, joka syntyi, 2008, hän ei siis syntynyt rouvana, syntyi siis pienenä tyttönä lapsena, no, mutta 1846 Kentakissa Yhdysvalloissa ja tota, se oli tunnetuimpia henkilöitä Yhdysvaltain kieltolakia edeltäneessä alkoholivastaisessa taistelussa. Eli hän oli siis aktivisti, mm. joka vastusti alkoholia, tupakkaa ja pornografiaa. Mm. Eli vähän niin kuin voisi sanoa, että tämmöisiä klassisen maailman paheita. Kyllä. Hmm. Ja myös ulkomaalaisia ruokia. Se on ehkä meikästä vähän ylilyönti. No, se, se, vähän, se menee vähän höm hömpäksi, mutta ammatti oli siis opettaja ja aktivisti. Uh, ja syy, miksi mä kerron tästä aktivistista, aktivismia sitä on taas ollut pinnalla paljon ja mm. ihmiset makkoilee tuolla autotielle ja heittelee mm. keittoa Mona Lisan ja tiedätkö, tekee vähän semmoisia hassuja juttuja. Mutta tää oli legendaarinen aktivisti, tiedätkö? ensinnäkin se, että tämä eli silloin alkuaikoina, kun aktivismi ei ollut niin cool, mutta se tavat, mitä tämä teki, niin se tekee tästä legenda. Mm. mm. Ja se, että te tupakoitte sinä aikana, kun mä puhun tästä legendaarisesta rouvasta, joka on halveksunut tupakointia, niin musta se tekee tästä epäkunnioittavaa. Mutta katsotaan, tuoko se mulle semmoista lisää intoa, kun mä puhun Joo. tästä tyypistä. Hmm. No niin, Nation, hän oli hyvin uskonnollinen nainen. Sillä oli yliluonnollisia kokemuksia ja hän uskoi olevansa Jumalan valittu. Hän kuvaili itseään Jeesuksen jaloissa juoksevaksi bulldogiksi, joka haukkuu sitä, mistä hän ei pidä. Aha. Eikä vaan? Mm -hmm. Joo. Se liittyi 1892 naisten kristilliseen raittiusliittoon, mikä on siis hieno asia, mutta jotenkin huvittavaa, että se on niinku naisten kristillinen raittiusliitto. Siinä on aika monta kriteeriä, mitä sinun pitää täyttää, että sä oot siellä. Ja no. silloin hän aloitti aktiivisen tupakan ja varsinkin alkoholin vastaisen työn. Joo. Alkuaikana hän tota, harjoitti aktivismia sille, että se rukoili polvistuneena salunoiden ovilla. Aha, okei, okay, se on ollut tosissaan. Joo, se on ollut tosissaan, eli tää on tämmöistä niinku ehkä modernimpaa aktivismia, että sä niinku teet itsesi <coughs> nähdyksi ja <coughs> <coughs> ehkä vähän häiritsit ihmisiä, jotka haluaa mennä saluunaan <coughs> ja Teet niille selväksi, että tuo on hyvä juttu, mitä sä tällä hetkellä haluat tehdä. Mm -hmm. Sitä tää Carrie harjoitti, mutta sitten Carrie tajusi, että hetkinen. I gotta carry on. I gotta carry on kyllä. Se tota, kantoi, eli she carried kiviä salunoihin ja rupesi heittelemään niitä siellä. Ah. Se, heittelen kiviä, niin salunoihin. se niin kiviä niihin salunoihin. niin kuin seinille. No se kivittää, tiedätkö salunoita. Niin, niin. Tiedätkö ikkunoita niin, tiskin takana niitä pulloja. Ja ei ihmisiä. Ei. Okay. No, mutta kyllä sä tiedät, että välillä saattaa olla. sivulliseen. joku sivullisen. se, roisku. Niin, roiskuu. jos, et, on... kestä kuumuutta, poistu keittiöstä. Näh, <laughs> niin se menee. Tota, ei ole, ei niin menneen tallen, tallen tuo. Kyllä. Ja, se heitteli kiviä, meni saluunasta saluunaan ja tiiäkö, tälle. Ja sitten se ylitti jo osavaltioiden rajat. Se alkoi kiviä niin joka puolella maailmaa. Okay, eli Yhdysvaltoja. Nice. ja, ja sitten moni saattaisi jossakin vaiheessa haudata sotakirveen. Jebuli. Carrie otti sotakirveen. Oh, Hän otti sheikki. kirveen käteen ja seuraavan kymmenen vuoden aikana Carrie Nationin alkoholivastainen työ vei hänet ympäri maata sekä Kanadaan että Eurooppaan kirveskädessä salunasta salunaan niin hakkaamaan paikat paskaksi. Aha, joo. Hmm. Eli se oli se sen homma, siis se oli se aktivismi, se oli yksin niin nainen salunasta salunaan paskopaikkoja ja siis on no Red Dead Redemption shit. Ja siis... Ne, että sä että sillä, niin kun... sillä, korjataan jotakin. <laughs> niin, siis to on tommonen, to... Ja siis mä ymmärrän sen pointin, koska kansasissakin tuolla osavaltiossa alkoholia oli kielletty niin monilta osin. Aivan. Et sitä ei saisi myyä, mutta silti monet möi sitä. Aivan. Niin tavallaan sitten se, se oli tavallaan niin kun, se ei ollut hirveän väärässä, kun se teki, mitä se teki. Aivan. Mutta toki se pidätettiin yli 30 kertaa. Työ. Ja sitten... Niin, sillä oli myös välillä semmoisia päähänpistejä. Esimerkiksi 1907 se yritti päästä tapaamaan Yhdysvaltain presidenttiä toruakseen tätä Valkoisen talon viinitarjoilusta. Se estettiin kuitenkin Valkoisen talon pihamaalla. Mutta tämä oli ihan tosissaan. Tiedätkö, joku tarjoaa viiniä, niin kuin Raamatossakin on tarjottu viiniä. Se on ihan ok vähän ne. ottaa viiniä. Se siitä oli menossa presidenttiä toruamaan. Hmm. Mutta ei, työ ei lopu tekemällä. Työ ja, ei lopu tekemällä. Ja hyvin suunniteltu on puoleksi tehty. Se on puoleksi tehty. Öö, Mittaa kahdesti ja sahaa yhdessä. Sahaa <laughs> Kyllä <laughs> tämä keinot keksi. Mm, kyllä, kyllä, kyllä. Ja kirvesmies on aina oikeassa. Pakko on paras muusa. <laughs> kyllä, Laitanko se on näin just näin. Laitanko Laitanko näin. mikä ei tapahdu. Laita Työntekijänsä opettaa. Niinhän se mihin tekee, mihin niinhän tekee, tekee, niinhän se tekee, niinhän se Mut joo, minkä taakse jättää se Edes no löytää. Se on just Jep. näin, se on just näin. Ei niin pientä ojaa, ettei sinne oma lehmä mahtuisi. Ei, ei, ei todellakaan. <laughs> no joo, no mut oli, kaveri oli rohkea ja rohkeahan rokan syö. Aamen. Ja voisi sanoa, <laughs> että aikainen lintu madon nappaa. Sehän siitä liikenteeseen. Mutta se pidätettiin siis miljoona kertaa. Joo. Ja se mm. sai paljon sakkoja, totta kai. Ja se maksoi ne sakot sillä tavalla, että se maailma laajuisesti kiersi siis luennoimassa. Ja möi kirveitä, niin kuin silleen... Ahaa, hajottaa se. ei hajota. Ei, vaan siis se oli sen niin kuin semmoinen juttu. Se oli, se oli se kirvesnainen, joka hakkasi ja niin, nii, paskeksi. Nii, niin se oli niin kuin mertsiä. Se möi matkamuistokirveitä. <kirrät <kirrät> silleen, että sun tunne... Suu meni <kirrät> sopissaan vaan pelkkää kirveä. Niin siis miettikää silleen, että sä oot... Sot tunnettaisi siitä, että sä kirveellä niin hakkaat paikkaa ja paskaksi. Siis toi on tavallaan sairasta, että se pystyy niinku kiertämään tähän mainetta sillä, eikä kukaan tavallaan tapaa sitä, yep. että vittu, mitä nämä rikkoit mun <laughs> yep. Joo, se vieläkin, vieläkin niin porskutin menemään. Se ansaitsi 300 dollaria viikossa. Eli te voitte laskea, että se on tonni 200 kuussa. Ja mikä aika se on, niin se on varmaan tiedätkö, 10 tonni nyt kuussa. Et sä se tienaisi hyvää liksaa niin tuolla skeidalla, skeidalla. siis, silleen, silleen, silleen. Uh, ja pituutta hänellä oli 182 senttiä ja painoa 81 kiloa, ja se oli suorastaan pelottava näky saluna. 182 senttiä? Kyllä. No joo, on se Sit, kyllä pitkä näin. Kyllä, sitä sanottiin, että se oli suorastaan pelottava näky saluna iskujensa aikana, ja se hyödynsi tätä ja pilkkasi vastustajia, jotka pelkäsivät tätä. <hys> ja eikö tuohon aikaan ihmiset ollut muutakin vähän lyhyempiä? No niin, varmasti vähän, mutta en mä tiedä, sata vuotta onko se... Aa niin, sata vuotta, aajaa, niin. mä luulen, että, että ihan jossakin muualla. Ei, me ollaan ihan muualla. Me ollaan ihan niin kuin, siellä. Mutta kyllä, se teki myös paljon hyvää tekeväisyyttä, auttoi köyhiä naisia ja lapsia ja vankeja vankiloissa. Ja se tota, eli päivänsä loppuun asti vanoilla päivillä sairasteli ja sitten pyörtyi kesken luennon vuonna 1911 ja sitten kuoli sen jälkeen piakkoin. Eli tämmöinen aktivisti. Mun, mä haluaisin kertoa tästä. Siitä on siis kirjoitettu ooperoita ja kirjoja ja artikkeleita tosi paljon. Mun mielestä tämä on sairas, koska tuo on semmoinen kunnon niin oikean elämän semmoinen videopelisankari. Mm. Tavallaan, että sä ohjaat sitä, sä menet vaikka hevosella, tiedätkö, eri kaupunkiin, käyt siellä hakkaa ja sä saat questin tehtyä ja sitten sä taas jatkat matkaa. Jep. Ja se, että se on niin nainen, ja silleen niinku tuohon aikaan, mm. että miten rohkea ja hullu se, se oli. Se on niin... ollut varmaan aika sairas näkyminen, Ihan kukkoilla, jotka on ollut siellä juomassa kaljeet, että ai nyt tuo tulee, ihan Ei ole ollut silleen ketään, mä en tiedä, onko kukkaan ollut silleen niinku, kuin... no kyllähän se oli niinku pelekoa siis niinku aiheuttanut. No siis jo... joissakin, kyllä. Mä tiedätkö sä, joku kuitenkin, joku on ollut sinne kaveriparukkissa siellä loossissa silleen, että hyttä kattokaa tätä. Tukaa nyt. Ei, niin kuin ei ole pelännyt vaan ollut silleen, että nyt, nyt tapahtuu. Niin, Vaikka joten... teidän lempipaari menikin paskaksi, niin sä nyt pääsit todistamaan nyt, kun se tulee se hullu tonne kaiken niin. paikan paskaksi. Jep. Mutta jotenkin vaikea ajatella, että miten se jatko ja sitten kuoli niin. vaan sitten niin kuin muista syistä. Tai, tai voisi kuvita, että tuohon aikaan joku olisi ehkä pimahtanut, koska ihmisten omaisuuksia mm, ja siis niin kuin yrityksiä tuhotaan silleen. Mutta se siis on ihan sairasta. Toki Sä voit tietenkään kannustaa sitä, sä välttämättä et kannusta sitä, mutta sanotaan nyt näin, että ainakin arvostettavaa niin kuin tämmöistä sissimäisyyttä. Joo, joo, heittäytymistä, kyllä. Kukaan se on hänen, nostaa ellei kissa itse. Kyllä, <laughs> kyllä. <laughs> ja legendan mukaan hänen viimeiset sanat oli, että mä en tahdo olla enää Carrie. <laughs> Okei. Okay. Ja yeah. on siitä ottanut inspiraatio. Aivan. Siihen biisiin, mutta... Uh, siinä oli teille Carry Nationista kirves rouvasta ja nyt mennäänkin sitten oli Litmäsen tarina. Enää viitti. No mäpä kerron teille tämmöisestä saksalaisesta tylleröstä nimeltä tota, Annalise Michel. Anna Elisabeth Michelle. Äh, Michel, mutta voidaan puhutella häntä tämmöisellä nimellä kuin Annalise. Annalise. Joo. Mm -hmm. Ja hän oli syntynyt 1952. Äh, Voisi sanoa, että aika perus, perusmeininkejä. <laughs> Tuo on aina vittu. Aina myös kiva se lapsuus, me vaan sanotaan, että joo, niin nämä on peruslapsuus, ei, kiinnosta. ei Ihan oikeasti. Ketään kiinnostaa, että mitä silloin lapsena tapahtunut. Mäkin olen pottuvarpaa joskus lyönnyt jossakin rannalla, mutta ei ketään kiinnosta se. Okei, okay, okei, okay, okei. Okay. Se ei ole merkittävä tekijä. Yeah. Niin mennään nyt suoraan sitten sinne, niin tiekkä, tänne teini, teinivuosien yli ja mennään tämmöiseen niin nuorien aikuisuuteen okay. sinne, sinne hujakoille. No niin. No tuota, No tämä Anna, Anna, Anna Liis oli, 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 tota, oli, siis uskovainen ja hän oli syntynyt tämmöiseen roomalaiskatolliseen perheeseen ja hän oli sitten niinku, kolme sisarta ja vanhemmat tietysti ja hän, hän oli tosi niin uskovainen. Hän osallistui niin niinku, Jumalan palveluksiin parikin kertaa viikossa. Eli okay, oli, niinku, no niin. oli, aktiivinen. Ja, ja. ja tuota, no kuitenkin, tämä ei nyt ole sitten ihan kaunein tarina välttämättä, joten mä laitan tämmöisen tähän väliin. Varoitus. Seuraava aihe ei sovi herkimmille kuuntelijoille. Okei. Se on sen niin näin. No, Me no, ei palotella no, ketään. No, Mä sanon nyt että sen heti alakuu. Eli tämä ei mene nii. nii. niin diipiksi, mutta tämä on deep. No niin, se okay, on huojentava okay, kuulla. Okay, kyllä. Tosiaan kun tämä analyys oli 16-vuotias, niin hän koki tämmöisen vakavan strokin. Ja tuota, hänelle diagnosoitiin sitten ohimolohkon epilepsia. Ja tuota, vuonna 1973 sitten osallistui tämmöiseen yliopistoon kuin Würzburgin yliopisto ja hänen koulukaverit siellä sitten sanoivat, että hän vaikutti vähän tämmöiseltä syrjäytyneeltä ja oli erittäin uskonnollinen, mutta vähän sen oli outoja viboja hänessä. Ja tuota, no, siitä sitten päästäänkin siihen, että kohtauksiahan tuli sitten vielä lisää. Kesäkuussa 1970 Annalise Michel sai kolmannen kohtauksensa tämmöisessä psykiatrisessa sairaalassa, koska tässä nyt on ollut tilanne jo se, että Vakava tilanne. Vakava tilanne. Kyllä. Se on joutunut laittaa jo johonkin vähän Joo. Niin kuin, vähän. Joo, se, niin kuin, se meni sitten siihen, että hänellä oli ollut näitä kohtauksia, no ei nyt ollut pontaat kerennyt tässä välissä, tämä oli vasta kolmas kohtaus, mutta tuota. Miksi nämä naurat, Joonatan? Ollille, se, se ei pysy omassa tarinassa perässä. Se yrittää pitää sitä kiinni. Mitä näin selität? Mä oon ihan täysin kärryillä, että mitä joo joo, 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 joo. ei mä, mä näen, katsoin vaan saa silmiä, ja mä näen, että sä etit, niin sun pää etti ihan vitulluja ja täydellä maksimikapasiteetilla. että mitä mun pitää sanoa seuraavaksi. Sä et tiedä, mistä <laughs> sä puhut, ja sä puhut pelkkää paskaa. Joo, uh, no, hänelle tuli tämä kouristus täällä psykiatrisessa sairaalassa ja, ja tuota, hänelle määrättiin sitä ensimmäistä kertaa tämmöisiä lääkkeitä, jotka estäisi näitä kouristuksia. Kuulostaa ihan mukavalta. Mm -hmm. Mukaan lukien tämmöinen lääke kuin Dilantin, joka ei valitettavasti sitten helpottanut tätä ongelmaa. Hän kuvaili näkevänsä paholaisen kasvoja. Siitä oh, okay. sitten lähtikin tämä. Että... Ah, eli se otti sitä lääkettä ja sitten se alkoi näkemään paholaisen kasvua. näin. Ja mm. samassa kuussa hänelle sitten määrättiin tämmöistä toista lääkettä nimeltä Aolept, joka on samanlainen kuin ja jota käytetään erilaisten psykoosien mukaan lukien skitsofrenian, häiriökäyttäytymisen ja harhaluulojen hoitoon. Si She... Kyllä, juurikin näin. Vuoteen 1973 mennessä hän alkoi sitten kokea masennusta, hallusinaatioita rukoillessaan ja valitti kuulleensa ääniä, jotka kertoivat hänelle olevansa kirottu ja että hän mädäntyisi helvetissä. Mm, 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 mm. No, tämä annallisen hoito sitten psykiatrisessa sairaalassa ei parantanut hänen terveyttä oikeastaan mitenkään ja hänen masennuksensa vaan paheni tämä pitkäaikainen hoitoka ei sitten auttanut ja turhautui yhä enemmän sairaanhoitoon, kun hän oli käyttänyt tämmöisiä lääkkeitä viiden vuoden ajan. Ja, ja tuota, hänestä sitten alkoi näkymään tämmöisiä jannia piirteitä, että kun hän meni, niin meni kirkkoon tai mihin tahansa, niin, tai mihin tämmöisiin niin pyhiin paikkoihin, niin tuota, hän ei pystynyt niin kohtaamaan esimerkiksi krusifiksiä tai mitään muuta, tiedätkö? Niin, jos hän niin kuin näki niitä, niin sitten hän ajatteli, että nämä on niin kuin pahoja ei niin kuin Okei. Ei pysty, ei pysty näkemään niitä. Ja tuota, tämä analyysi sitten vieraili äh, San Damionossa perheystävän kanssa, joka sitten järjesti säännöllisesti tämmöisiä pyhipailuksi. Ja se hänen saattaja sitten niin kuin päätteli, että tämä analyysi kärsii demonisesta riivaamisesta koska se ei tosiaan pystynyt niin käveleen krusifiksi ohi ja kieltäytyy juomasta niinku pyhän lähteen vettä. Oh shit. Kyllä. Oh shit, shit, se on just näin. Eli, eli, mä vähän aistin tässä sitä, että se on muuttumassa paholaiseksi tai No tämä ottaa pienen muutosen käänteen tämä homma, mutta ei niin itse, saatanaksi tämä ei ole välttämättä muuttumassa. Tämä Annalisen pappi, Kaverin nimi oli isä Ernest Alt. Control mm, Alt. Niin, Ernest Alt. Delete. <coughs> ja tällä oli tämmöinen tarina, tämä Annalise oli puhunut, puhunut hänelle, ja tämmöinen toinen pappi nimeltä Frau Hein oli vahvistanut tämän tarinan. Että ei tämä Anna-Lise päässyt pyhäkköön, hän on siis yrittänyt, koittanut kävellä sinne, mutta hän ei yksinkertaisesti päässyt sinne. Hän lähestyi sitä epäröimättä ja sanoi, että maa palaa kuin tuli, eikä hän yksinkertaisesti kestä sitä. Ja hän ei pystynyt sitten katsoa enää mitaleja tai pyhimyksen kuvia. Ne kuulemat kivaltelivat niin suunnattomasti, että hän ei kestänyt sitä. Hyvin mielenkiintoista. Se on läpäänsä pahaa, siitä on tullut paha. Tämä on paha. Ja Michel, tämä Annalise Michel uskoi pystyvä niin pystyvänsä kommunikoimaan Marian kanssa, eli Jeesuksen äidin kanssa. Ja tuota, no, hänen perhehän sitten oli tosi huolissaan ja koko yhteisö oli tosi huolissaan tästä. Ja ne oli, alkoi olla aika vakuuttuneita, että se on riivattu. Ja, Mäkin on. ja juttelin monelle papille niin kuin siitä, että koska tässä on nyt lääkehoitoa tehty jonkun aikaa, että onko meillä niin kuin viimeinen vaihtoehto tässä käsillä, eli manaus. Että niin kuin, täytyy kyse nyt tehdä. Niin, mä en itse lääkäriä, mutta kyllähän tuo on niin kuin ihan selkeä manauksen paikka. Että eipä tuossa enää muuta ole. Niin, no nämä papit sitten sanoivat, että hell to the know pistetään stoppi tälle hommalle ja ne kieltäyty. Ja sanoi, että suositteli sitten, että niin jatketaan sitä lääkehoitoa, että katsotaan nyt, että mihin se mm. menee, että ei, ei nyt niin oteta riskejä tässä. Ja ilmoitti sitten perheelle, että manaukseen vaadittaisiin kuitenkin piispan lupa. Ja tuota, kirkossa virallinen hyväksyntä manaamiselle myönnetään, kun kohde täyttää tiukasti asetetut kriteerit ja hänen katsotaan kärsivän riivaamisesta ja demonisen hallinnan niinku alaisuudesta. Mm. Eli semmoisia täytyy, Täm tämmöiset kriteerit on nyt tässä. Mutta eikö noin aika lailla täytä? No siltä mun se kuulostaa tässä niin. tarinassa kyllä. Niin, mutta se ei kyllä kouristele tai lentele tai ei hirveitä kipuja. Se vaan ei pysty niin niitä tai kohdata niitä kirkon Eihän se niin vakavaa No mutta tähän hänen niin kuin, tilansa sitten paheni niin fyysisesti ja hän alkaa osoittaa niin aggressiota ja tietyllä tavalla, hän sitten loukkaantui paljon, että saattoi murtaa paikkaa ja muuta, koska se rämisi niin paljon joka paikassa. Ja alkoi muun muassa juomaa sitten omaa kustansa. Ja Hetkinen. sitten se söi hyönteisiä. Tämmöistä niinku. tämä nyt otti sitten pikkusen Shee. Ja tuota, sitten marraskuussa 1973 tämä Annalise aloitti hoidon tämmöisellä lääkkeellä nimellä Tegretoli, tämmöisiä kouristuslääkkeitä ja myös tämmöisiä mielialan stabiloijia. Huolimatta kuitenkin kaikkien näiden lääkkeiden ottamisesta Miseli oireet paheni ja hän alkoi murisemaan, näkemään demoneita ja heittelemään esineitä. Joo. Kyllähän se on tuossa vaiheessa viimeistään aivan riivattu. Kyllä se on riivattu. Kyllä tilanne näytti pahalta. Ja niin kuin aikaisemmin puhuttiin tuosta papista, eli Ernest Altista, niin hän uskoi, että Anna Lise kärsii demonista riivaamisesta ja kehotti sitten paikallista piispaa no niin. sallimaan manauksen. No niin. Piispa sitten myönsi manauksen, mutta määräsi niin kuin täydellisen salassapidon. Eli NDA laitettiin tähän, että tästä ei saa mm. kukaan tietää mitään. Toinen pappi nimeltä Rents. Hän oli sitten saanut luvan tähän manaukseen. Se ei ollut Ernesti. Ernesti okay, ei okay, saanut okay, vastuuta, okay, okay. mutta Rentsi sai. Mm. Ja... Rentsi sitten, on muuten, tämä on muuten hyvä, tuota, tuli mieleen, että jos olisi joku autobokrat firma, niin taas on aika hyvä nimi sille. Rents. Miten, onko se R-E-N-T-S? Ei kun Seta vaan. Ah, tuo on kyllä hyvä. Rents. Rents. Ja, ja tämmöinen pikku No mutta siis tämä Rents sitten esitti ensimmäisen istunnon 24. syyskuuta. Ja tuota, sitten tämä analyysi alkoi koko ajan yhä useammin puhumaan tämmöisestä Kuolemasta sovittaakseen nykyajan petollisia nuoria modernin kirkon luopiopappeja. Paksua tekstiä, minä en ymmärrä no, tuosta yhtään mitään, mutta kuulostaa tilanne pahalta. Paha. No elämänsä loppua kohti tämä Annalise alkoi kieltäytyä niin ruuasta myös. Okei. Okay. No eating. Mutta kun elokuvassa sä teet manauksen että aletaanpa parhaillaan... <kysy> Mitä? Mitä näin just sanoit? siis, mutta elokuvassa näytät manauksen, niin sit sä, tiedätkö, se on semmoinen hullu mylly saman tien. Niin. niin onko se oikeassa elämässä sitten ollut vaan, että sä niin ensimmäinen sessio ja toinen sessio ja silti niin kuin, niinku elämä vaan jatkuu? No ainakin näillä pappeilla se on ollut. Niin se ei ole, että on hirveä tiedätkö, tuuli ja tavarat lentää ja mm. pyhä vesi lentää ja ristit kääntyy. No ei, mutta Musta tuntuu, että nämä papit on, tiedätkö, nämä on niitä pappeja, mistä niinku Teekö semmoisia pappeja? Niin, ketkä sai internetistä sen luvan. <lopuh> no siis, no en mä nyt ehkä tuota tarkoittanut, mutta tiedätkö, kun nämä mietit niin pappeja, jotka tekee, niin käyttää väärin niitä asemaa. No kerro, miten ne käy. No minä nyt kerron. Okei. Okay. Ensimmäinen heinäkuuta 1976 Joo. on päivä, jolloin Annalise Michel kuoli sen koton. Häh? Yhtäkkiä. <lopuhun> Joo. Ja ruumin avausraportissa kuolinsyyksi mainittiin aliravitsemus ja nestehukka, joka johtui lähes vuoden nälkäisestä olotilasta manauksen aikana. Ei, Se paino vittu 30 kiloa. Ei. Hänen polvet murtuivat jatkuvista muodonmuutoksista. Hän ei pystynyt liikkumaan ilman apua ja hänen ilmoitettiin sairastuneen keuhkokuumeeseen. Tästä lähti tutkinta sitten käyntiin. Ja. Ja siinähän sitten tutkittiin näitä tuota, perheenjäseniä tai vanhempia ja sitten näitä perkeleen pappeja. Ernest Alttia ja Rentsi. Voi vittu. Mm. Ja tutkinnan jälkeen osavaltion syyttäjä väitti, että Michelin kuolema olisi voitu estää jo, jo viikkoa ennen hänen kuolemaansa. Vittu, kaveri on tar... vuosi nälässä, polvet murtunut ja se, se, vittu painaa 30 kiloa ja meidän sankari, se nappaa uostaa tuo äskenen sankari. Tutkinnan jälkeen osavaltio jälkeen... syyttäjä väitti, että Michelin kuolema olisi voitu estää no, okay. viikkoa ennen. Osavaltio syyttäjä, tuo on Nobelin palkinnon Se väitti, että sen kolmas olisi voinut estää. Vittu, tuo äijä on nero. Huh, huh. <laughs> Joo. Oikein väitti. Joo, väitti. Huh, huh. No, voitko nämä kertoa nyt, että mitä kaikkea kauheaksi siellä tapahtui, koska sieltä kuitenkin kaiveltiin jotakin tosi näästiä, kun nämä sen varoituksen heitit? Joo, no mä nyt heitin sen ihan niinku varuilta sen takia, koska mun mielestä tämä, niinku, jos sä mietit, että pappi, nämä papit on niinku, nämä pimeitä jätki. Nämä on pimeitä. Se jätki. on not nää on not Se on salatusta elämästäkin tuttu, että no pa noi papit, ne ei ole aina sitä, miltä ne näyttää. No just sen näin. Ja mä voin, tuota, mä voin kertoa kyllä tästä niinku, tutkinnasta vähänsä ja tästä niinku, keissistä. Tuota, vuonna 1976 tämä valtio syytti sitten Michelin vanhempia pappeja öö, kuoleman tuottamuksesta ja vanhempia puolusti jonkun näköinen puolustusasiantuntija nimeltä Erik Schmidt Leischer. Niin niistä oikeudenkäynti alako. 30. maaliskuuta 1978 käräjäoikeudessa ja se herätti suurta kiinnostusta. No, nämä lääkärit todistivat, että Michelle ei ollut riivattu ja totesivat, että demonisen riivauksen ilmenemismuodot olivat hänen tiukan uskonnollisen kasvatuksensa sekä hänen epilepsiensa psykologinen vaikutus. Okei. No ja. siis sillähän se todennäköisesti niin totuudessa on. sen näin. Tohtori Richard Root, jolta Alt oli pyytänyt lääketieteellistä apua, väitti kertoneen Michelille manoksen aikana, että ei ole ruisketta paholaista vastaan, Anne-Liis. Joo. Mm -hmm. Ei ole apua siihen. No sitten tuli tämä Schmidt Lechner, joka väitti, että manaus oli laillista ja että Saksan perustuslaki suojeli kansalaisia heidän uskonnollisten vakaumustensa rajoittamasta harjoittamisesta. Niin toki, toki aika vasta kuitenkin. No on, tämä silleen semmi vasta. Mitä tuli, 78? Jep. No tämä puolustus sitten soitti, tai nyt puhutaan siis niinku oikeudenkäynnistä. Tämä puolustus sitten soitti täällä manaamisistunnoissa nauhoitettuja nauhoituksia, jossa Joskus väitettiin olevan ää, tämmöisiä demoneita, jotka väittelevät. Väittääksä sitten Michelin riivaamisen. Molemmat papit väittivät, että demonit tunnistivat itsensä muun muassa Luciferiksi, Kainiksi, Juudasiskoriatiksi, Adolf Hitleriksi iso iskariot, ja... ei iskoriat. Mä oon lukenut vitun paljon tekstiä, mulla on todennäköisesti lukihäiriö. Anna mulle yksi saatanan sana anteeksi. Se on kyllä saatanan sana, koska se kavalsi Jeesukseen. Uuden testamentin, mutta joo, ei mennyt sinne nyt. Joo. Joo, no me myös sitten, että tämä Michelle vapautettiin lopulta demonista rivaamista, joka johtui manauksesta juuri ennen hänen kuolemaansa. Joo, tämä on... Siis pelipiip, kuka se oli, joka äsken sanoi ton, siis, että ne oli nauhoittanut juttuja, ja sitten ne papit sanoo oikeudessa, että siellä kuului niinku demoneita, jotka oli niinku... Juudas, ketä siellä oli kaikki? Tämä oli Lucifer ja Lucifer. Kain, Kain. Vittu. Adolf Hitler ja keisarin Adolf Nero. Hitler, eli ne, <laughs> ja Eli, ja keisarin ero, eli, <laughs> eli sä sanot, niinku sä kuseetat, että joo, siellä demonit riiteli, ja ne just on ne viisi kuuluisinta paheista, mitä ikinä on maailmassa. Silleen, niinku että nää vois sanoa, että joo, mä näin äsken pihalla, kun viisi tyyppiä pelasi jalkapalloa. No eikä ollut. Joo, joo, oli. Silloin oli Ronaldinho, Messi, Cristiano Ronaldo, Pele ja Maradona. <laughs> Millä todennäköisesti just ne nyt on vittu siellä vittu pellää? Ei jumalauta, onhan tuo kusetusta. Joo. Ja sitten tämä piispa väitti, että tämä on ihan täyttä kusetusta tämä koko juttu. tämä piispa vielä sanoi, että tämä ei ollut tietoinen tästä Michelin hälyttävästä terveydentilasta hyväksyessään manauksen. No, Eikä hän sitten ollut todistamassa oikeudessa. ja sitten huhtikuussa myöhemmin nämä Michelit, eli hänen tuota, vanhemmat ja kaksi pappia sitten tuomittiin tuottamuksellisesta murhasta. Mutta no. heidät tuomittiin ehdollisen vankeusrankaistukseen ja heidät määrättiin jatkamaan oikeudenkäyntikulut. Jakamaan, sorry. Okei. Okay. Eli olisi voinut saada kovemmatkin tuomiot, mutta sai kuitenkin niin kuin sai tuomiot eikä päässyt vaan pelkillä sakkolesta. aina lopuksiin. kun pistetään uskonnon pikki, niin pystyy tälle vähän kiertämään. Se antaa anteeksi, kun sanoo, että kaikki on. Joo. Mm. Mm. joo, ei, ei, tuo, ei tuo ole niinku hyvä tuomio. Joo, tämä on ollut niinku aika, jos mietit tuon, niinku koetat hypätä tuon Annalisen kenkin tässä nyt. niinku aika paljon tässä nyt puhuttiin kaikista muustakin kuin pelkästään periaatteessa hänestä, mutta jos sä mietit niinku olla hän tässä niinku koko mm. elämän kaaressa, niin on kyllä niinku aika karu niinku tavallaan tulee, Sen tekemään sen varoituksen tuossa laitonkin, koska jos on tosi diippejä ja kuuntelijoita siellä, niin se voi olla niin voi tulla, voi, saattaa jopa tulla tippalinssi. Sinne voi tulla tippalinssiin kyllä ehdottomasti. Ja nyt mulla tulee tippalinssiin siitä, että mulla on taas opetettu ihmisille uusia mielenkiintoisia asioita. Se on just näin. Ja jos te haluatte näitä asioita kuulla vielä enemmän, niin näitähän kuulee joka toinen viikko veloituksetta ja joka toinen viikko sitten taas maksumuurin takaa joko Spotifysta tai meidän Imus Plus Pro-palvelusta YouTuben puolelta. Kyllä, kiitos ja nähdään taas ensi viikolla. Hello, hei hei!